taas ulkopuolelta hakemaan ohitusta. Nyt on tiukkaa tällä viimeisellä kierroksella ja saadaan kunnon voittotaistelu tästä. Ai että mitä taistelua. Nyt on sisäpuolella seuraava mutka, hersipersi. Me viettää nuttitilla. Ai, kumpi tänne vie? Herran jumala, neljä. Saahanpa kunnon formulana miehet tähän ensimmäisen erään viimeiselle kierrokselle. Voittotaistelu viimeisen päälle. Rintarinnan on tultu 4 mutkaa, nyt sitten viimeinen mutka. Nuutti on sisällä, tää ei kyllä nuutille nytten kääntyy, mutta saattipa loistava. Ai, on kyllä tiukka viimeinen kierros ja kyllä se vaan nuutti vie sen.